Seuraavaksi on vuorossa Suomen Cupin peli. Futuro Naiset vastaa Jyväskylän pallokerho 2. Vihellys. Yeah.
Se on tulossa. Onko se jo tulossa? Se on sattunut mun puhelin. Tää siis... Siis sanot, että tulee myöhemmin. Niin tulee, se on sellainen suihku. Mä lätsin, että mulla ei tullut puhelin. Tää on ottaa mun puhelin. Miten mä voin päivittää? Oh, my God.
Thank you.
Thank you.
kuitenkin viimeksi. Niin, ja aamu ei näyttänyt. Se niin, kyllä se vessaan eikö tänne kauheeksi? Hyvä. Mä lähden edes vessaan. Thank you.
Tulis varmasti nämä meidän selostat sinne. Tähän on kuitenkin faktaa muista. No onhan meillä vähän tietoa. Niin. Mistä Sauli muuten ottaa sen palaverin aiheesta sitten teidän kommentin? Niin, aivan joo.
Se kasvaa ensi kolme. Et!
Oi, nyt meni.
Niin. Ai, 10. Uuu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 
Anna mä arvaan, onko 13 tässä? Yes, kato, yllätys, yllätys. Mene vaan vessiin! Hyvä! Kuudella. No voi voi voi. Yeah.
Ensimmäisellä puolijäällä lähdetään tilanteessa 0-2 Jyväskylän johtaessa. Joo, taas menee sinne.
Thank you.
Mä oon
Hyvä. Hyvä.
miksi ei nyt mitään voi? Kun ei voi yhtään siis tulla. Toi oli hyvä. Iso paha sussi. Antakaa mä yksinäinen. Potki muilta. Mia tottunut. Sen takia sä istut siellä millä tällä. Eikö se pelkästä, mä tulin myöhemmin. Joo, sen tulee. Joo.
Hello.
näytti pahalta. Eikä. Voi kauan. Thank you.
mitä oli. Seppi, futura! Tilanne pelissä on 1-3. Katsotaan niinku tässä, eikä täällä. Oh.
Hyvä! Hyvä, Janne! Kato! Estää!
Espanjassa. Sitten se valmius sopii vaan siihen. Sano se. Nyt sano se. Hyvä. Ja mitä se oli?
Päästiin Jyväskylän voittoon 3-2.